rahvaisen puhelimen kohdalla. Ei niin. Mitä äsken tapahtui? Osaatko nyt ihan itse kertoa? Mitä äsken tapahtui? Mitä äsken tapahtui? Mä tuutte itse tapahtui. Kammastus johdosti. Okei, tapa. Okei, joo. Eli tultiin just tuolta lentokentältä ja nyt kelasta on ihan saatanamainen ongelma saada taksi. Ei tiedetty, kun se vitun lentokentä on aika ennen kuin saatu taksi. Tää on ihan vitun kaunis. Ei tässä niinku monta kilpaa ajaa. $5 arvioi kuskin. Ei oo väärä. Silleen kun on tappanut. Se on vain 20 terveitä. No mutta ei se mitään, maksaa $50, ei se mitään. Siinä vaan se, että meillä on vähän kiire. Kaveri vähän niinku venannut tuossa puoli tuntia, eikö anteeksi, puolitoista tuntia.